Ensimmäisenä arvosteluvuorossa meillä on Ori Kaitaisten Veijari. Tämä Ori on syntynyt vuonna 2014. Sen isä on Valtteri, emä Unetar, emän isä Onni Poika. Kasvattaja ja omistaja on Tarja Aroma. Kaitaisten Veijari on sijoittunut Suomen hevosten laatuarvostelussa 3-vuotiaana ensimmäiseksi 22 osallistujasta ja oli todellakin siellä sitten estekokeen paras 3-vuotias saaden silloin estearvioinnista keskiarvon 8,92. 4-vuotiaana Ori on kokonaisuudessaan laatuarvostelussa ollut 8. ja 5-vuotiaana 5. Ori on myös kilpailut esteratsastuksessa kakkostasolla 80 ja 95 senttimetrin luokissa ja on sijoittunut Suomen ratsujen 6-vuotiaiden kasvattajakilpailun ensimmäisessä osakilpailussa.
Ja tässä vaiheessa sanallinen arvio Orin Kaitaisten veijari estekokeesta. Tekniikasta Orilla on hyvä takajalkojen tekniikka. Pystyesteillä lavat jäävät alas. Sillä on hyvä selänkäyttö. Se saisi korjata virheet paremmin. Kapasiteetista ja laukasta Orilla on melko hyvä kapasiteetti. Loppua kohden laukka ajoittain nelitahtinen ja voimaa puuttuu vielä. Asenteesta ja yhteistyöhalusta Orilla on tekemiseen hyvä asenne. Se on kiinnostunut tehtävistä ja vaikuttaa yhteistyöhaluiselta. Ja pisteet julkistetaan kokonaisarvostelun yhteydessä.